sattuisi näkemään niitä täällä. Hieman lakittava, no ei se nyt saa haitata. Toivottavasti ei lakita yhtä enempää ainakaan. Siellä on hämähäkkejä, kaksi kappaletta, no ne ovat kyllä hieman kaukana. Voidaan parikymmentä nuolta, että voidaan me kokeilla ampua. Sinne lähti nuoli, ja oi osuma! Ei, vielä yksi osuma, niin se kuolee. Ja sinne lähti viimeinen, ja se on tappo! Sniper. Sniper. Tuskinpa ne stringit sieltä häviävät yön aikana, jotenpa, ja jos häviävätkin, niin ihan sama. Tai no, mennään nyt samaan tien hakemaan, eihän me nyt niitä pikkumonstereita pelätä niin paljon, että oi siinä on osenotti, vaan kun ei ole. Minä käännytän stringiä, niin minä koulutan sinut kissakseni, niin ei creeperi tule minun talon sisälle, niin no niin, taisteluun! Blup, blup, blup. Oi, siinä on ringi. Onko kaksi? Ei, me tarvitaan vielä yksi enemmän. Missä se toinen spideri on? Mennä se meni. Missä olet, pelkuri? Kotsi hyppää niskaan. Tai kun creeperi tulee. Squidi on siinä ja... Lammas, näetkö minne se meni? Huu, Enderman. Se ei tykkää vedestä, jos tiesitte sen. Niin, no terve. Minne sinä menit? Tule tänne. Missä olet? Minne se meni? Oi! Oi! Ei! Ha! Olet aivan pasha. Otin hieman itsekin damakea, vaan ei se haittaa, se ei haittaa yhtään. Armorit ovat, Iron armorit ovat hieman jo kuluneet. Tuossa varmaan kuluivat aika paljon, kun tuo rupesi meihin iskemään tuo Enderman, mutta saimme pään pölittyä siltä helmen. Mutta missä niitä hämähäkkejä nyt on? Hämähäkki. Ei näy, siellä on skeleton, mutta sitä emme nyt jaksa häiritä. No, tässä oli toinen spideri, en tiedä minne se meni, lähtikö se sitten karkuun, kun toista tuli nuoli ohtaan. Creeper! No terve. Mitäs tiedät? Vesi muuten neutralisoi näiden räjäykset, kuten näette siinä. Kuulin hämähäkin äänen, vaan missä hämähäkki lienee. Tulepas tänne. Mielelläni taistelen sinun kanssasi. Hämähäkki. Missä se on? Hämähäkki, tänne sieltä. Skeleton on siellä. Nyt tuli noutaja. Ja viimeinen, pam! Ha! Tulepas tänne. Hämähäkki. Siellä se on. Tänne. Oi ja kiitos. Juuri sopiva määrä stringejä nytten, että saadaan itsellemme onki tehtyä ja sitten kalastetaan. Ja kun on kaloja, niin oselotti koulutetaan kissaksi ja kissa suojelee meidän talomme creepereiltä. Ellei se nyt tukehdu seinään niin kuin entinen kissani tukehtui vanhassa mapissa. Se oli aika surullinen kohtalo sille kissalle, täytyy myöntää. Todella surullinen kohtalo. Vaikka tuon verran tikkuja. Ja sitten onki. Eli kun oho, kaksihan olisi riittynytkin. No se on ihan sama, muistin väärin, vaan eihän noita stringiä yleensä ikinä ole tarpeeksi. Niin, hyvä on olla. Ovia on aina liikaa. Senhän me kaikki tiedämme.
nyt vaan kalastamaan. Täällä oli se oselotti, vaan en nyt jaksa sitä ruveta uhuilemaan, sillä se on jonnekin jo karannut kalastamaan. Se lammas tulee koukkuun vielä. Se on pyörisee, älä häiritse minun kalastusreissua, niin syökö yöllä kalaa? Se on hyvä kysymys. Tuleeko se lähemmäs, se zombi? En tiedä. Eikö tässä syö? Vai eikö yöllä syö? No minä nukun yön yli sitten. Jos ei kerta halua syödä kalaa. No niin, yön yli on nukuttu ja nyt kalastamaan. Nyt tulee kalaa, nyt tulee kalaa. Siellä se lammas edelleen seisoo. Oi kala, oi. Enkö minä saanut sitä kalaa? No, tirtit pois. Minne se kala jäi? Just joo, tipahtiko se jonnekin tuonne? En tiedä, en jaksa miettiä. Kohtaan tuo toinenkin kala varmaan tulee. Tuo heitetään sitten syö paremmin. Squideja on siellä pohjassa. Syö, kala, syö. Josi! No eikö tullut kalaa? Miksi ei tullut? Lammas pyörii ympyrää. Ei tarvitse olla kovin älykäs lammas. Ja no miksi ei tule kalaa? Enkö minä tarpeeksi pitkään odota sitä, että se syö. Kyllä se kohta tulee. Yksi kala saati jo ylös, vaan se jäi tuonne jonnekin. No nyt se kala tuli. Elikkä nyt... Ai tää... Mitä? Miten se kala tänne lensi? Ei... Mitä on tapahtunut? Se lenti tietysti pään yli jonnekin. Ties minne ja... Nyt oselotteja! Oselotti. Missä on oselotteja? Missä niitä on? Missä niitä on? Missä on oselotteja? Tämä on niin rasittavaa hommaa, tämä niiden etsiminen, että... Yleensä ne kyllä haistavat kalan, että tulevat lähelle. Minä syön sillä väliin pihviä, en syö niiden kaloja. Se oli hyvä pihvi. Oselotti. Se kävi täällä kääntymässä, vaan se on jo lähtenyt jonnekin matkaan, ja jotenpä se ei nyt tietysti... Zombin liha. Se on siihen levinnyt sitten, ilmeisesti. Oselotti. Lammas. Tänne sieltä. Eli mennyt sinne asti. Ei lennä sinne asti, harmi. Oselotti. Oho, jaa. Hei, siitäkin voi onkia. Minun pieni tekojärveni on tässä nyt. Valaistaan oma tekojärveni. Jaa. Ei enää oselotteja missään. Mutta no jaapa. Jopa juupa jaapa. Seuraavaan osaan, että se on moro.